Laitetaankaan ne kepit sinne ulkopuolelle. Samalla kuin eilen. Ne, jotka ei eilen ollut, niin kepit ulkopuolelle ja siinäkin on naru. Ei se väärässä kohtaa. Oli painaa kiviä ja kiviä oli painaa. Sullakin on väärässä kohtaa, se on toimiva. Joo, toi on ihan hyvä. Jos normaalisti kuulostaa tuossa, mutta se on väärässä, mutta ei riittävästi. Sä keskitolppa mies. Ei vielä ainakaan. Sitten vaan kun joku kivi pitää saada sinne. No katsotaan hetken. Niin on taas menetty toi naru. Ai niin, häkälöille heittäkää sit joku. Ei kun ne voi heittää sit vaikka kun laittaa sen kiinni. Aha, okei. Where is the keskitolppa man? Pystytkö heitä telttaa? Varo ne silmistä siitä. Ai, juokaa ensin sangria loppuun vai? No on 5 litraa vielä. No niin, nyt kaikki ottamaan hörppyä. Tota on ihan helvetti. Hei, jos laitetaan kattilan viivat siitä, että on sangria, niin voidaan ottaa toi löylykin. Mulla on yksi semmonen toinen pienempi jästä, mitä voidaan käyttää siinä välissä, kun sangria juodaan. Niin. Onko se nyt tässä? Onko sulla joku semmonen asia, mihin tän saa? Ennen kuin telttaa. Mulla on syvät murrat. Häkälöitä tässä heittää ennen kuin se telttaa. Niin, siis Nyt häkälöitä, mutta sitten joutuu heittää vielä toiset yleensä, eikö joudu? riittääks tällainen pikkuratia? No ei, kokeilla. Mä tuun katsomaan. Tää on ehkä joku 2-3 litraa. Mut vois toimittaa löylyllä. Voi varmaan. Siinä on grillikastike, mutta se varmaan maistuu vaan hyvältä. Teille käy. No hei, Puma, meneekö tää näin häkälölle heittämiseen? Kyllä se menee. Tässä on grillikastit. Käännä selkät eli... Ei, mä en halua. Okei, mä tuon sen sulle. Mä tuon sen sulle. Ei tuo. Mitä on ainoa mikä on? Niin, käyt tuolla kusella ja valele. Saara. Saara. Ai sä oot siellä. Onko sä messissä vielä? Hyvä. Yes. Okei, tää pysyy tässä varmaan mun käymään juomassa viiniä. No. Hätää. Varmin otteen. No mä hain sit sangria, jos tässä vielä menee hetki. Odottamalla kaikki on. Ei. Ei perkele.